Ei se jahannussa. Oli hyvä. Hei. On Maxi hakee ja Mike hyökkää kimppuun. Mikä siinä on? Onko siinä pallo? Max and Mike. After the ball. Kävipä tuuri, että täällä on koirapuistossa palloja. Nämä kaksi on aivan sekaisin niistä. Ja tämä pikku paholainen omii kummatkin. No niin, ja sinne lähti. Tik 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 tik. Ja sinne merkitsee. Maxi, pallo. Pallo. Hyvä. Noniin. Get ready, set. Go, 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 go. Kumpi voittaa? Toinen luovutti. Mike luovutti. No nyt. Hyvä Maxi! Hyvä, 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 hyvä. Oho, tiputin. Max, pallo tänne. Noniin. Nää pikku hotdog rottweileri. Oot sä rottweiler? Sitten pelataan. Kyllä se nopea on ja ketterä noin pieneksi. Aha. Mitäs Mike löysi? Oho, noni. No nyt löytyy. Onks tää? Noni. Istu. Mike, istu. Tassu. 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 Hyvä. Oho. Kumpi saa pallo? Kumpi? Yes. Hyvä. Vähän iltajuoksut tässä, niin nukutte sit paremmin. Yhdessä. Tiimityö. Hyvä, ja Maxi voitti. Sitten tää koira. Ei se jahannussa. Oli hyvä. Hei. On Maxi hakee ja Mike hyökkää kimppuun.